Nonni. Oho, mulla on tylsää. Hei, kuka sä oot? Lähde siitä kuvaamassa. Seikö muusta? Lähepä nyt. Seikö Pieru. Lähde siitä seikö mursu. Ja vähän äkkiä. Hei, mä en tykkää tästä yhtään. Tajuutko sä? Nonni, seikö Pieru. Lähde siitä ja vähän äkkiä kuvaamasta. Mä en kestä tätä. Tajuutko sä mitä? Oikees. Mä en tykkää tästä. Lähde siitä ja vähän äkkiä kuvaamasta. Tajuutko sä mitä? Lähde. Ja vähän äkkiä lähde. Kiitoksia. Nonni, nyt vaan tässä. Mä oon verossa mun hamsterin luokse. Joo, nyt mä pitää herätä tästä. Joo, ottakaa. Mä näytän teille tuota kaivossa. Nonni, sen pitäis kohta näkyä. Ehkä tää. Just. Kohta näkyy. Jee. Kohta näkyy. Jes. Herätys. Hei, haloo. Hei, oikeesti. Nonni, nyt se pitäis kohta näkyä. Joo, nyt se näkyy, näettekö? Se on tommonen valkoinen, en muista mitä rotua on, mutta tosi kiva. Hei, siitä se Pieru Mursu!